Kemppi päätti sitten julkaista ehkä tämän vuoden kovimmat koneuutuudet, eli nämä uudet Minark M223-sarjan MIG-hitsauskoneet. Nämä siis tulee korvaamaan ne ehkä legendaariset Minark MIG-sarjan hitsauslaitteet. Tästä sarjasta löytyy 2 eri mallia monipuolisilla ominaisuuksilla, josta toisesta vielä pulssihitsaustoiminto. Lähdetään testaamaan, miten koneet pärjää. No niin, Janne, katsotaan koneen asetukset kuntoon. Jes, kerrotaanpa koneelle mitä ollaan tekemässä. Yhdellä painalluksella tuosta valitaan materiaaliryhmä, valitaan langan halkaisija, käytettävä kaasu, tallennetaan se muistipaikkaan 1, valitaan hitsattavan materiaalin paksuus, esimerkiksi 2 mm peltiä, ja kone on hitsaus valmis. Niin, ja tästä koneestahan löytyy nyt se pulssihitsaustoiminto. Kyllä, pulssilla saadaan useita etuja hitsauksessa. Vähemmän lämmöntuontia, vähemmän roiskeita, laadukkaampaa hitsiä. Etuja tulee erityisesti alumiinin ja rosterin hitsauksessa. Uudet Kemppi Minark M223-sarjan hitsauskoneet saatavilla kaikista Industria Center -myymälöistä sekä Industria Webshop -verkkokaupasta. Tervetuloa ostoksille!